Kiitoksia, hyvä puhemies. Käsittelemme talousvaliokunnan mietintöä koskien esityksestä sijoituspalvelulain, arvo-osuusjärjestelmän ja selvitystoiminnasta annetun lain muuttamisesta, tarkemmin ottaen niin kutsuttua DLT-järjestelmän pilottikokeilua, Distributed Ledger Technologies, eli hajautetun tilinkirjan teknologiaa, jonka tavoitteena on mahdollistaa lohkoketjuihin ja vastaaviin teknologioihin perustuvien rahoitusmarkkinoiden palvelujen tarjoaminen Euroopan unionin alueella. Tässä on kyseessä kokeiluluontoinen mahdollistava hanke, jolla pyritään edistämään alan liiketoimintatarpeita ja teknologiaa. Laajasti ottaen tälle uudelle teknologia-alueelle kuuluu koko niin kutsuttu Web 3.0 maailma, eli hajautettu internet. Web 3.0 kattokäsitteen alle kuuluvat virtuaalivarat ja käsitteet, kuten digitaaliset hallintotodistukset eli NFT:t tai NÖFTät, autonomiset itsenäiset organisaatiot eli DAOt ja metaversumit, eli virtuaaliset maailmat. Kuten jo lähetekeskustelussa nostin esiin, niin sääntelykehikko ei ole pysynyt tämän nopean teknologisen kehityksen vauhdissa ja asianmukaisen sääntelyn kehittämisessä voi mennä pitkä aika. On arvioitu, että alusta loppuun saakka siihen voi mennä aivan hyvin ihan parikymmentä vuotta, että tämä teknologiakenttä otetaan haltuun. Nyt yhtenä nostona niin ihan viime viikolla helmikuun puolivälissä julkaistiin Sitran toimenpide-ehdotuspaketti 6+1 suositusta Suomelle, miten sääntelyllä voidaan parantaa Web 3.0 liiketoiminnan edellytyksiä. Ja siinä nostettiin muutamia suosituksia, mitkä on ihan pohdinnan arvoisia. 1. Kansallista virtuaalivaluuttasääntelyä on selkeytettävä. 2. DAOt, eli autonomisia itsenäisiä organisaatioita, tulee säännellä kansallisesti osuuskuntalain pohjalta. 3. Älysopimusten turvallisuus on varmistettava ohjeistuksilla. 4. Kryptovarojen selkeä ja ennustettava verotus on varmistettava. 5. Alan toimijoiden valvontaan ja neuvontaan on kohdistettava riittävästi resursseja. 6. Matalan kynnyksen innovaatiotoiminta on edistettävä sääntelyhiekkalaatikolla eli kokeiluympäristössä. Ja sitten oli vielä bonuksena sellainen kirjaus, että Web 3.0 kehitystä tulee edistää Suomessa huomioimalla se kansallisen digitaalisen kompassin toimeenpanossa, lisäämällä yhteistyötä, osaamista ja julkista tukea sekä vauhdittamalla digitaalisten varallisuusmuotojen yleistymistä. Nyt fiksu sääntely on tällä alalla on tarpeen. Tässä on ollut kaikenlaista, esimerkiksi tämä niin kutsuttu FTX-skandaali ja erilaisia riskejä ja ihan vaaroja kuluttajan näkökulmastakin. On hyvä, että tähän kiinnitetään huomioita. Ja ajattelen, että tämä Web 3.0 ja erilaiset DLT-teknologiat on hyvin mielenkiintoisia ja hyvinkin mahdollisesti osa tulevaisuutta. Selvyyden vuoksi, vaikka tätä puolta kannattaa viedä eteenpäin, niin silti toisaalta täytyy varmistaa esimerkiksi käteisen rahan aseman turvaaminen. Hyvä, että näitä asioita mietitään ja meidän täällä eduskunnassa täytyy seurata tämän kentän kehitystä tarkkaan. Kiitoksia.